kirjoitin blogissani, että näihin maisemiin ei kyllä oikeastaan varmasti koko ollenkaan kyllästy, tai jos kyllästyy, niin menee aika kauan siihen kyllästymispisteeseen. Siellä sanoin, että jokaisen mutkan ja jokaisen nyppylän takana on aina uudenlainen hieno maisema. Täällä on ihan sama, ja sitten tätä vielä lisää tätä tunnelmaa tää, että täällä sitten todellakin joutuu miettimään noita ohittamisia. Ja no, minulla on se hyvä puoli, että minulla on iso auto, ja yleensä sääntö on sellainen, että pienempi auto väistää. Nyt on tulossa 3 autoa, ja kaikki ne ihan sujuvasti menevät tuonne ohituspaikkaan, että pääsen niistä ohi. Näin tämä sujuu. Paikalliset ovat varmasti tottuneet tähän, ja ehkäpä heillä on sitten myöskin herkempi se, että ajetaan niin kuin nyt tässä tilanteessa vastakkain melko kapealla kohdalla. Ja jatkuu matka taas. Katsokaa tuota maisemaa. Voi hyvän aika. En tiedä, kuinka kauan täällä pitäisi olla, jotta siihen tottuisi ja se kuolettuisi. Se on minusta ainakin todella kaunista.